No niin, sitä ollaan Isojärven kansallispuistossa ja 28 lämmintä. Teltat ja systeemit mukana ja pari yötä olisi tarkoitus olla. Varmaankin nyt ollaan jossain täällä. Nyt varmaan yritän tonne kävellä nyt tän illan aikana. Kyllä tulee hiki tässä hommassa. Ehkä se on toi. Ei muuta kuin eteenpäin. Aurinkolasitkö nyt ihan turhaa, kun eteläs paistaa. Varmaan tonne päin. Äsken oli jo nutullaan tossa 100 metriä olin tullut niin kaavuin ja onneksi ei käynyt mitään. Jotakin huitasi hyttystä tai jotain, niin silloinhan sitä oltiin jo kylellään varvikossa. Aivan hikiverta. No varmaan tulee kilometriä vielä. Ai juman kautta. Sitten kun aurinkorasvaa laitoin lähteessä tuossa autolla, niin se vielä jotenkin saa niinku hikoilemaan enemmän. Tää ainakin tää alkupätkä ensimmäinen kilometri puolitoista on ihan havumetsää. Vähän tuulikin käy, mutta ei täällä nyt hirveän viileitä ole. Tuolla tulee edespäin jotain kylttejä, niin varmaan reitti haarautuu siellä. Jos mä sinne jaksasin ennen ensimmäistä taukoa, on tää ihan älytöntä. Oh. Ei ollut auto mikä hiki. Aivan järkyttävä hiki. Tää lähti nyt vissiin nousemaan tää reitti tässä. Tämmöstä vähän louhikkoista maastoa. Tuolla on muuten majavan pesä. Kyllä niitä vissiin täällä ihan oikeesti on sitten.
Tässä on vaan puu kaatunut, missä nämä merkit on. Mä et ole ihan varma, että pitääkö lähteä tonne vai tonne ylös, mutta mä veikkaan, että tonne pääsi joka tapauksessa pitää mennä. Ehkä mä lähden tonne ylös. Kyllä se nyt kuitenkin se polku olisi mennyt tuolta alapuolelta. Ei tiedä tosta kalliosta, onko se miten iso, pakko mennä takaisin. Tuolla menee näköjään lammen vieressä ihan hieno polku. Tuolla näkyy se majavanpesä. Ukkonen jyrähti jossain kaukana. Vähän katsellut noita pilviä, että kohtahan voi tulla vaikka vettä. Ja sadevehkeitähän mulla ei tietenkään ole mukana minkään näköistä. Mut sehän kuuluu tähän hommaan, että kastutaan. Ai. Kylläpä sattaa koville tämmössä helteessä kävely. Perkeleen joustavaa. Vaivainen. Olisiko 5 kilometriä tullut? Luulisin. 4 tai 5 kilsaa. Niin vähän semmonen niinku veto pois olo. Kyllähän tässä nyt jaksaa mennä, mutta vähän sellaista niinku tervajuontia. Ei tippunut mitään. Tietysti jos söisi jotakin, niin sekin auttaisi. Aamulla pari leipää syönyt, niin kyllä tässä nyt voisi jotakin ihan oikeatakin ruokaa syödä. Köttbullar och potatismos. Odottaa repussa, kun se on painava se lihapullapurkki, niin sen syön ekana, saa reppua taas keveämmäksi. Kai se on pidettävä juomatauko jossain. Rupee kieli kuivamaan. Onko silloin jo liian myöhäistä? Tulis vaan nyt joku kannannokka tossa. Mä ajattelin, että vesisade tulee, mutta haavalle lähetään sille vaan rapisee. Kyllä kohta sataa vettä. Voi vitsi, kun kerkee sinne laavalle sitä ennen. No, kerkee tai ei. Eipä se nyt maailma siihen kaadu. Kyllä se niinku tässä huudeella on toi koko ilma. Ai. Ai että, kun mä saan kohta ruokaa naamariin. Nyt mä oon täällä. Mikäs tää paikka nyt on? No ei täällä sanota. Ei sanota mikä tää on. Kyllähän täällä jossain lukee. Katsotaan kartasta. Ukkonen jyrisee koko ajan. Vähän kerkesin tuossa kastuakin, mutta ei pahasti. Tämähän on Vahterjärvi. Nyt mä oon siinä, mihin mä vähän
arvottanut. Oi vitsi, että muuten treeni-aikaan tuli. Yes. On muuten hyvä. Ei auttanut korvatulpatkaan, kun se tokutti siinä ihan teltan vieressä. Mutta ei se mitään, viiltä nousi ylös ja vetäsi aamupalat naamariin ja vähän kuivattelin telttaa ja täällä sitä mennään jo 7 aikaa. Illaksi oli luvattu sadetta, niin mä yritän nyt tässä aamulla mennä johonkin seuraavaan pleissiin. Kun ei niitä sadevehkeitä on, niin ei viiti kastella yhteensä. Itse asiassa ei ole edes pitkähihaisia paitoja, niin eilen illalla oli vähän viileet. Sen verran kesämiehenä lähin kesämiehen liikenteeseen. Se alkoi tää aamu heti ylämäkitreenillä. Hyvää polkua tää on kävellä. Vähän liukkaita noin juuret, kun on satanut. Tänään jos pääsi johonkin uimaan tai peseytymään, olisi ihan mukava. Pieniä tavoitteita. Kirkasvetinen lätäkkö.
tää polku lähtee menee alaspäin, eli varmaan se lortikka on sit tuolla ihan alhaalla. Äsken muuta oli tervapääskyjä. Äänestä kuulin, kun ne pitää sitä huutoa semmoista kirkeät kirkumista. En ole ikinä ennen kuullut niitä metsässä. No yleensä on asurakennusta jossain räystäessä tai jossain. Tossa mä olin yötä. Nyt kävin aamulla vähän ihmettelemään tossa. En tiedä missä, jossain tuolla. Sitten lähdin tänne päin. Ja nyt olen tässä. Itse asiassa tossa kohti. Nyt mä kävelen tohon. Ihmettelen tota. Naava vai luppo? Siinäpä kysymys. Tässä nyt menee keskelle näitä pitempiä haituvia, niin sovitaan, että jompikumpi. Nyt vaihtoikin vähän tämmöiseksi suomaastoksi. Tuli suopursujen hajukin. Eikä ketään ole tullut tänään vastaan. Kaikki varmaan nukkuu ja sit lähtee kuumimpaan aikaan kävelemään. Eilen katsoin säätiedotusta, niin tää päivä pitäisi olla vielä kuumempi kuin eilinen. Ja eilinen oli kyllä ihan tää rinkan kanssa ihan tappokeli. Auto näytti silloin 27,5, kun se näytti. Välillä kävi 28 tossa ennen kuin tulin tähän parkkipaikalle. Mutta ei sellaisia nyt ihan tarvis olla. Eihän mä tietysti valita, vaan mä istun jossain rannassa. Mä menen tonne Kannuslahteen katsomaan mitä siellä on. Periaatteessa sit vois käydä herätyssä kahvilla, koska se on se
Kahvilan piti olla lauantaisin ja sunnuntaisin auki. Mutta enhän mä täältä tänään pois ole lähdössä. Mä voin ottaa sitten uuden piston johonkin vielä. Jos sieltä sais vissyä, niin mä juosin heti 2 litraa sitä ja ostasin 2 mukaan. Niin ei tarvis puljeta noiden keittimien ja niiden helkutin filttereiden kanssa. On se vähän kämästä. Että se olisi virveellinen hauen, se olisi 100% varmuudella tästä. Ihan varma. Heinikon laitoja vähän heittelis, niin sieltähän se limatuubi tulisi. Tuolla on muuten itse asiassa se kapeikko, missä niitä Majavan patoja oli. Sieltä mä menin eilen. Tää on nyt se toinen reitti sinne. Joo, nyt mä rupean olemaan kartalla. Seuraava taukopaikka. Nyt on kyllä niin helle, että ei tästä mennä tulla mitään. Nyt on teltta viritetty oikein priimakuntoon. Kyllä aika harmaalta näyttää, joo. Päiväunien paikka. Ei tässä muuta. Nyt on MacGyver-juttuja. Tein itse ison koukun. Siimaa löytyy. Mulla on aina siimaa mukana. Purukumi painona. Nyt ei lyijypainoja ollut. Ja mä kokeilen syötiksi mitäs keksiä näin ton Coopin Raspberry Biscuits keksin. Punaista hilloa.
Nyt niitä ahvenia olisi tossa mennyt, mutta kun ei löydy matoja, ei löydy. Mut mä nyt tyydyn tossa sitten istuskelen loppuilla. Kello on vähän yli 8. Tuossa muutama 4-5 tuntia sitten oli kova ukonilmu. Helkutinmoinen jyrinen ja teltta-alusta lavetti terähtely. Olin sen verran väsynyt, niin nukahin kuitenkin ukkosen aikana siinä. Sitten heräsin, nukuinko mä tunnin puolitoista ja sitten heräsin niin vielä pikkusen sato. Ottelin vähän aikana sitten sade loppu ja sitten se olikin sen jälkeen ollut ihan tämmöistä hyvää keliä. Se on sunnuntai-aamu ja kello 8:30 ja mä oon täällä kävelemässä jo poispäin. Tästä on ehkä 2 kilometriä jäljellä. Vähän matkaa tietää sitten yksi hömmetikön läpi. Niin sitten varmaan aika lähellä parkkipaikkaa. Mä en varmaan kuvaa tän jälkeen enempää, mistä tää kamera reppuun kohta. Muuten kaikki hyvin. Kyllä sitä yhteensä varmaan tuli tallistettua lähemmäksi 30 kilsaa. Mut joo, kyllä tää paikkana on hieno. Täällä on korkeuseroja on. Nää niin vähän yllätti, mutta mä luulin, että täällä ei ole hirveästi korkeuseroja. Mutta kyllä täällä niin on koko ajan ylämäki, alamäki, ylämäki, alamäki. Tää pumppaa niin sellaista 10-20 metriä nousua ja alamäkeä ihan koko ajan. Ei täällä sellaista ihan pitkää tasasta oikein ollut missään. Tämähän mä nyt tietysti joka paikassa käynyt, mutta sanotaan, että oli vähän raskaampi mitä mä luulin. Tää köpöttely täällä. Mut joo, hieno paikka tää. Päätän raporttini tähän.